Okei, no, täytyy yrittää. Terve vaan. Terve. Kaikenlaista hommaa sitten, mitä sä? No mikä nyt on niin vaikeeta? No mä sain tehtävän, mut pitäis tehdä juttu talonpoikaiskulttuurista. Aha, aha. Onks sul jotain hyvää vihjettä? No en mä oikein osaa oikein neuvoa tossa, mutta... Ehkä olis paras lähet tonne Keski-Suomeen ajelemaan vaan. Joo. Eiköhän se sieltä löydy. Sieltä tässä löytyy. Joo. No, moi vaan. Terve. Huoltoasemaa, jos sä lähdet. No joo. Kyllä tuolla on vähän matkan päässä, mutta onko teillä kiire? No, on mun nyt sen verran kiire. Mun pitäis Keski-Suomeen ehtiä vielä tässä. Keski-Suomeen? Mä teen semmoista juttu talonpoikaiskulttuurista. No täällähän sitä on talonpoikaiskulttuuria. Tuollakin on semmoinen vanha aitta. Ai aitta. No, sitähän vois mennä katsomaan. Tuusulassahan sitä vasta onkin. Tuolla Nahkelassa ja Siippoossakin monet talot ovat olleet samassa suvussa jo yli 300 vuotta. Nyt on semmosia kuin Aurala ja Mattila ja Heikkilä ja Marttila ja mitä kaikki niitä nyt onkaan. Jo 1600-luvulla Nahkela oli kuuluisa lautamiehisteen. Helsingin pitäjän ja Sipoon yhteisillä käräjillä saattoi olla 3 tuusulalaista lautamiestä. He tekivät pitkän päivätyön ja olivat tuomarin suuresti arvostamia. Tuomala on Tuusulan vanhimpia kyliä, Sipoon entistä takametsää. Iloisten ukkojen ja jääräpäisten isäntien kylä. 1700-luvulla istui 3 Tuomalan talonpoikaa jalkapuussa. Olivat karanneet kinkereiltä, kun eivät pukstaavit tahtoneet päässä pysyä. Saarelan isäntä Reinhold Sakselin oli Tuusulan edustajana suuressa valtuuskunnassa, joka kävi Venäjän keisarilta Suomen oikeuksia peräämässä. Hei, silloin kun mielin semmoinen 6-17 vuotta, silloin oli niin tärkeää, että heinäsiemen leikattiin sirpille, että minäkin olen ollut sitten leikkamassa. Joo. Ja sitten hernettä sirpille leikattiin. Mites muuten palkanmaksut, millä tavalla, saiko ne luonnossa palkkansa? Kuukausittain sai rahapalkan. Kyllä minä muistan, että silloin ihan kun minä olin lapsi, niin siihen kuului jotakin, koska ne puhuivat, että täytyy saada kengät ja joku leninkikangas. Kyllä silloin kaikki yritti parastansa. Että... Ja palkka oli miestä myöden, että se oli tämä... Puun pilkkominenkin, kaikki poikasahan sahattiin ja se oli aina huhtikuun töitä. Että onhan se niin kauheasti muuttunut. Että. Ei täällä mitään ole.
täytyy tehdä toimia myös. Niin kuin jotain olisi tehty. Tänäkö hakee tähän? Älä viitti mennä hakemaan. Älä mene hakemaan. Entisen työnteon ja nykyisen työnteon välillä on se ero, että ennen tehtiin pitkiä päiviä, mutta ei siinä ollut mitään vauhdin hurmaa, mutta nykyään tehdään vaan joku tunti, missä tehdään kauhean kovalla touhulla, että jää vapaa-aikaa enempi. Ennen ei ollut vapaa-ajasta niin väliä, että... No isä kertoi, että tämän talon kaksi poikaa olisi aikaisemmin ollut pappia ja että ne olisi siunannut tämän riihen. Ja hän aina sanoi, että kyllä siinä varmasti on perää, koska se on parisataa vuotta sitä lämmitetty ja kuivaa olkea ollut täys. Tässä se vuosiluku näkyy 1763. Ja tämä kynnys on näin kulunut, kun tässä on moni riihimies astunut ylitse ja kuluttanut housujes kanssa tämän parin sadan vuoden ajan. Ja siinä on monta isäntää tässä puinnut ja hikonnut, sillä täällä riihessä oli hirmuisen kuumaa. Aamulla tuli sammu ja sitten heti aikasi aamulla sitä alettiin puimaan. Temalla saunas nuoret ja olihan siellä aina joku vanhempakin. Että kolme yötähän niitä siellä valvottiin tai nukuttiin. Ensimmäiset yöt oli, siellä oli niin kova savu. Mut sitten viimeinen oli kirkkaampaa. Ja niitä oli useampia kylässä. Aina vuoron jälkeen, että pari viikkoakin meni siinä. Mitenkä noiden taiteilijoiden lasten koulunkäynti oli järjestetty? Ne eivät tulleet samaan kansakouluun, eihän ne voineet tulla missä. Tämmöinen tavalliset lapset. Rova Sibelius opetti ne lapset ja Sibeliuksen lapset eivät käyneet sielläkään yksityiskouluun, mutta kun Rova opetti, he ovat tyttäret kaikki kotona. Mutta siellä kävivät, Halosen lapset kävivät siellä tuolla Lippumäessä, se oli semmoinen huvila, missä mie en tiedä kuka siellä opetti, mutta kyllä Antti Halonen on siinä kirjoittanut, että semmoinen kotikoulu. Joulunethan oli sellaisia, että joka talo vuoron päästä piti pitää sellaiset niin kuin alakajaiset lapsille. Ja tässä minäkin olen ollut tässä talossa. Ja tämä oli niin mukava, mikä jäi mieleen, kun opettaja jäi oman huoneen sisälle, ettei päässytkään ulos, että lukko meni niin kuin takalukko. No ei siinä auttanut mitään muuta. Meitillä oli hauskaa lapsilla, kun oltiin siinä pihalla ja katseltiin, kun ne opettaja ei pääsi huoneesta ulos ollenkaan. No meitin täytyy mennä naapurissa sitten hakea väkeä, mitkä aukavat ikkunan sitten. Ove ei saanut, mutta ikkunan sai auki, että aukavat siinä ja vetivät opettajan sitä kautta sitten ulos. Joo. Ei sitä muuten päässyt. Mutta meitille lapsille oli toiset vieret hyvä, kun ne ei ollut enää kouluun, saatiin lähteä kotia sinä päivänä. Nahkelassakin oli se, mutta se ei ollut järin kauan enää toiminnassa sitten, että kun tuli nykyaikaan, niin sitä ei ollut. Meidänkin käytiin aina ajoittamassa, raadattamassa reetiä, kärryt Rusutjärven. Siellä oli hyvä maaseppä oikein, että se teki paikkakunnan parhaampia. Sitten oli taas täällä Hyrylän tien varrella, niin siellä oli toinen seppä. Ja ne tuli kyllä ensiluokkaisia seppiä. Räätäli ei asunut tässä kylässä, mutta suutari oli. Mutta ne tuli taloisiin töihin. Ja taloissa oli niihin tarvikkeet, suutari pöydät ja sellaiset oli aina. Ja sitten suutarit istui siinä kahden puolella ja sitten suutari sälli oli toisena. Ja sitten ne siinä tekivät niitä suutaritöitä ja talon nahkatarpeita tehtiin.
ja teki talonväelle, valoväelle kaikille tekivät jalkineet. Ja ne viipi suunnilleen noin pari viikkoa talossa. Onkin hienoa työtä tehdä. Mansetin nappeja. Hienotaakin, kun vaan antaa aikaa ja on tarkka näiden jala. Joo. Oletteko te tehnyt ennen näitä mansetin nappeja oikein tällä lailla? Ei, minä vaan. Mutta pääasiassa kuitenkin teette isompaa. Tällaista. No juu, ihan tuommoista karkeampaa työtä. Ei minusta oikein hienoa kuusetta ole tullut siksi, kun pojat tässä on ryhmä, ne tekee vaikka kuinka hienoa. Tämäkin on lyöty niin kuin puun alueella kiinni. Pitääkö se paremmin tämän tuolle sitten mallissa? Se on se vanha tyyli. Joo. Innet vanhan ajan puusepä, kun ne käsin teki, niin ei niillä ollut aina oikein kunnon liimoja, vaan ne painoivat naakeliin vaan. Joo. Siistimpiä siitä noin tulee. Niin, se on oma jonkunlainen viehätyksessä tuossa. Joo, joo. Rautatie ja teollisuus ovat voimakkaasti muuttaneet kunnan kasvoja. Syntyi Jokela rautatien äärelle ja Jokelan teollisuutta. Muistatko sinä, Eemeli, noin suunnilleen mihin aikaan täällä nuo tiilitehtaat, tuo Jokelan tehdas on vanhin, mihin aikaan se on aloittanut toimintansa, koska on todennäköistä, että tiilitehtaat ovat tälle paikkakunnan kasvulle ja kehitykselle antanut niin kuin alkuperäisen. Kyllä minä uskoisin, että vuosisadan alussa se alkoi niille paikille ehkä vähän ennenkin. Koska minä olin semmoinen sitten kymmenkunta vanha, niin isäukkovainaa siellä oli. Ja me oltiin aina koko lauma niin paljon kuin meitä oli, niin me oltiin auttamassa sitä. Niin. Ja siinä se oli sitten jo, että se oli kymmenkunta vuotta ollut, kun me oltiin siellä, että siinä se vuosisadan vaihteessa on ollut. Hiilenteko siinä vuosisadan alussa ei ollut juuri sellaista, mitä se nykypäivinä on. Muun muassa se savi sieltä savikuopalta nostettiin miesvoimin ja lapiolla niin sanottuihin kuuppavaunuihin. Minunkin isäni on ollut siinä vuosisadan alussa tullut tänne Janakkalasta tiilitehtaan töihin ja ensimmäinen työ hänellä oli siellä savimontulla. Lapiolla pisteli savea näihin vaunuja, se oli raskasta työtä. Ja hevosilla ajettiin sitten tämä savi sinne prässille, niin kuin sanottiin siihen aikaan, josta se alkoi se saven muokkaus ja vähitellen koneiden läpi mentyä se sitten muodostettiin tiiliksi. Mä oon monta kertaa ajatellut niitä poikia. Ne täytyy ottaa hevosella semmoisen kovan vauhriin, että se vaunu meni aika pitkälle siihen mäkeen ja sitten se vaijeri tarttui vaunuunkin ja pojat käsi äkkiä hevosen sivuun. Ei sunkaan semmoista enää mikään ammattitarkastajakaan hyvä. Siihen aikaan ei tunnettu vielä nelipyöräisiä vaunuja, ne oli kaikki yksipyöräisiä ja ne kärryt, millä kärrättiin tuoreet tiilet niihin kuivausvajoihin ja samoin kuin uuniin poltettavaksi ja taas uunista pois. Kaikki ne oli yksipyöräisiä. Ammattityötä. Ison vihan päivinä upotettiin ja kätkettiin Keravajoen koskeen kirkon kello ja siitä sai Kellokoski nimensä. Itse Kellokosken yhdyskunta syntyi, kun Viaporin rakennuttaja kenraali Augustin Ehrensvärd osti sieltä pari rappeutunutta rälssitilaa. Toisen kerrotaan olleen torvensoittajan etuutena ja yhdisti ne samaksi tilaksi Kellokosken kartanoksi. Kellokosken kartano oli omistanut sen Kellokosken ruukin oikein ennen. Mutta sitten kun Kellokosken kartanon tytär joutui Ramsaan kanssa naimisiin, niin se erotti sitten se osti vissiin se, ja se tuli Ramsaan nimeen, se rautatehdas. Ja siinä tehtiin valurautaa.
Mutta sitten taas ne myivät sen tälle Karlanterille ja nyt se taas on jo Fiskarille. Se on sillä tapaa, että jokainen torppari teki postireisun aina vuorollaan. Jos tänään oli tosta naapurista yksi, niin sitten oli toinen toisena. Ja se vei sen, meni hakemaan Kellokosken kartanosta sen postikirjan ja vietiin Tuusulan kirkolle sakustiin. Ja siellä kirjoitettiin kaikki Tuusulan asiat siihen postikirjaan ja se tuotiin taas Kellokosken kartanolle tähän. Ja tää kirjoitettiin taas, mitä täällä oli tapahtunut, ja vietiin taas sinne. Ja sen teki jokainen torppari vuorollaan. Ja kun meni vihille, jos ei ollut kruunuja heitä päässä, niin täytyy olla silkki. Ja sitten on tuossa naapurissa asunut vanha pariskunta. Seppä oli mies, mitä hän kehräili, ja ne meni naimisiin. Ja sitten se pani päähän oikein vanha huonon silkin, kun ei ollut parempaa. Ja meni sinne Kellokoskelle maailmassa, missä pappi vastaanotti aina kaikkia riittilapset ja semmoiset. Minun aikanani on muuallakin sitten on ollut. Niin sanoi, että oi joo, sanoi toiset Malmströmskaan, että sinullahan on niin huono liina päässä. Niin, mutta kun Anna sanoi, että se pitää olla silkki, sanoi, niin Malmströmissä on vaan tuo silkin pää. Ja nämä on tosi huono. Ja se mies tuli vaan pajasta pajavaatteisillaan vihillisiin. Ja sitten oli ne lukuset. Siellähän sitä sitten maksettiin, otettiin henkekirjoitusta ja moitittiin kukkali löysiä. Ja sitten otettiin rahaa, henkekirjoitus. Maksettiin papin palkka siellä. Kuinkahan monessa vuosi se olisi, kun minä olen ollut, kun vielä kerättiin papin rahoja. Ja se oli markka vissiin henkeä kohden. En nyt varmaan muista, ettei tule vääriä, mutta niin minä muistan. Ja sitten olivat vihaisia, kun ihmiset menivät enää lukuisin. Ja sitten oli kylässä semmoinen valvoja, joka valvoi paikkakunnan huonot ja hyvät puolet. Erittäinkin ne huonot puolet. Paijala, vehmästä luontoa, Koukuntilan kauniita aittoja. Anttilan kartano, jonka nimi vaihteli, milloin se oli Bergans, milloin Ottosberg, välillä Tuusby, Pori ja nyt taas Anttila. Isovihan jälkeen tila tuli kapteeni Jakob Bukkin omistukseen, tilaa viljelivät pääasiassa lampuodit. Vantaa oli hyvä kulkutie. Ruotsista, Helsingelandista saakka tuli uutisraivaajia, jotka asuttivat jokilaakson ja antoivat sille nimeksi Helsingin, Helsingin pitäjä. Ruotsin kylä oli osa tätä asutusta. Sinne syntyi Henningsbackan ratsutila. Jo vuoden 1550 vaiheilla mainitaan, että Sipoon kirkkoherra oli herra Henrik, kotoisin Helsingin Henningsbackasta. Omistussuhteet vaihtuivat sotaherroja ja aatelismiehiä. Oli von Jordaneja, Fogeleita, de Bruse, josta tuli Hämeen Uudenmaan maaherra, oli Nordensjömejä. Henningsbackan nimikin vaihtui, siitä tuli Krugasbacka, Krouinsa mukaan ja myöhemmin Johannisberg.
ja naurismaista ja kasken poltosta. Tukit saivat joen tulvimaan. Epäiltiin, että Lahellan suomenkielisen naapurikylän miehet kaatoivat salaa metsää Ruotsin kylän alueella. Heillä kun itsellään oli kovin heikot metsät. Oli jauhomylly Tuusulan joen koskessa vanhain toppelien varmassa. 1700-luvun alkupuolella se sai seurakseen sahan. Ja tällä sahalla sahattiin Viaporin linnoitukseen menevää puutavaraa Johannesbergin metsästä. Vuxit upp på en av bondgårdarna som blev kantor. Skola sig till klockan. Ja, och han hade då en skild god förmåga att öva blandad kör. Och han gjorde det så väl. Han var så omtyckt och alla sjöng så gärna för honom. Och han fick nog sångare att sjunga bra. Och så reste sångkören lite omkring i bygderna. Också ända till Åland. Koko elämähän on muuttunut. Kaikki katsantokannat on muuttunut ja otetaan kaikki melko kevyesti nykyään. Mutta muuten minusta niin kyllä nuoriso on suurin piirtein niin kuin ennenkin. Että kyllä aina. Se on hyvä nuoriso, ei sitä voi moittia. Ja ei ne tykkä pahaa, vaikka niitä oikein kunnollaan läksyttää silloin, kun on syytä. Minun on käynyt tapauksia, kun on monta kertaa sitten 5-6 vuoden päästä tullut puhumaan asiasta, kun minä manasin niitä. Ja ne tykkäiset olin ihan oikeassa silloin. Näitä juttuja te olette sitten paljon esittänyt. Olen. Iltamissa. Olen. Ja sitten muissa tilaisuudissa taas, kun on jotain, niin sitten taas joku siellä sanoo, että juttelisi taas jotain, kun tämä mä voin. Joo. No ottakaa nyt vanhasta muistista jotakin, jos hauska kuulla, että miten sitä ennen esitettiin no. Juhlissa. Otti samanlaisen potun sitten ja annos just epäil vähemmän, että mahdakko tämä olla sama kuin mä menen. On toinen puoli sama aina, että Fallesmanin rouvalla vietti sanoksen. Jos puorin kuistille rupesi maistelemaan sitä. Hapusta ja karvossa oli ja Jussin suut väärä. Mut kaikki hävet liiveis vaan kun on kerran jäntis rahan maksanut. No nyt nykyään saa niin helpolla kaikkia kuulta ja näkyvä. On radio ja televisio ja entisaikaan ei. Se oli kaikki tehtävä ihan omassa pienessä porukassa, eikä ollut kunnon ohjaajaa siihen aikaan. Et jos sitä olisi ollutkin ohjaaja, niin kuin tämä tohtorilainen Yliokin sanoi mulle silloin, että ei teidän paikkanne täällä olisi, se sanoi. Kun hän näki sen mun Topiaksen esityksen, juuri. Että kansallisäätteessä teidän paikkanne olisi. Tämä on semmoista kehumista, mutta minä vaan puhun toisten. Tuusulla on yhtä pärjänneet nimessään kirkkoherran kanssa Uurasilta, siis Keski-Suomesta, kyytipojaksi. Ja oli hänellä täällä sitten 1,5 vuotta ja sitten rupesin noin niin muihin töihin sitten, kun ei enää miellyttänyt se papin kuskina oleva. Ja siitä asti olen sitten Tuusulassa ollut tähän saakka. Että nyt vietän täällä vanhuuden päiviä täällä kunnalliskotissa.
No toiminta oli sellaista, niin kuin sanotaan, aatteellista toimintaa, missä oli, niin pidettiin iltamia. Siis joka sunnuntai oli suurin piirtein iltama ja siinä niin oli ohjelmaa, siinä oli tervehtyspuhetta, runoa ja olipa voimisteluesityksiä ja no siis kaikkea sellaista. Ja tanssia lopuksi sitten tunnin verran aikaa. Kyllä nuoriso oli iltamissahan, oli aina tupa täys niin paljon kuin sinne mahtuikin, niin oli iltamissa väkeä, mutta että niin, eihän kaikki toiminta on mahtunut, mutta aina kukin toimii omalla alallaan, mikä toimii näytelmässä, mikä voimistelussa, mikä niin käyttöä oli, että ei ollut yhtään iltaa vapaata, niin talolla siihen aikaan, kun minäkin talonmiehenä olin, niin ei ollut yhtään iltaa vapaata, että kaikki illat oli otettuna ylös. Noin. Ne oli joko vuokrattuna tai sitten harjoituksissa, että tämäkin on kasvanut niin suuri koivikko, että huomaatko tässä, mikä oli ennen se vaakea paikka? Joo, se näkyy ja sitten komeet koivuja on tullutkin, mitä nyt sodasta. Mikä paikka tämä on? Että se on hyvin. Tämä on semmoinen entinen kylän piirileikkipaikka, sota-aikainen piirileikkipaikka. Kun ei ollut tanssilupia missään muualla, niin täällä sitä sitten leikittiin. Ja piirileikistä ne laulu, niin kaikki oikein mukavia, hauskoja lauluja. Ai, mitä ollut. Ei nykyään paljon enää kuulu. No oliks mitään soittoa siihen aikaan? Ei sitä oikein, kun ne oli hyviä laulajia piirileikissä, niin ne laulu. Joskus joku hanuristi oli mukana, kun... Ja tässä on hyvällä varuskunta, niin lähellä tuli sotilaita, mikä vietteli taas ympäristöön kaikki tytöt sitten monelta pitäjän alueelta. Ja pojat tuli taas tyttöjen perässä. Niinhän se tietysti tapahtui. Sitä rakkia niin paljon. Ja se oli niin paljon tallattu tuossa, se oli ihan multa päällä päin vaan tuossa. Joo, kyllä mä nahkinaan tunnen, mä olin siellä savesotkiaisissa, mutta en arvoisin. Ja mä sen vieräsin. Aikaisemmin oli kisapaikka tuolla 500 metriä kyläänpäite, mutta ne lähellä asutuskeskusta ja siitä häiriti sitä ympäristöä, ne siirtyivät tänne sitten tänne lähemmäksi. Niin, kyllä siellä laula oli aina. Ja siellä oli Keinukin, mikä paikkakunnan nimi kulki Huiston nimellä ja laulavat siinä Keinuessa. Ja toiset miehet sitten koittajat voimi. Ennen se oli paras, kun oli paremmin voima. Jätin käsikapulla ja painittiin. Ja pienemmät pojat sitten kurkittiin jossakin, siinä oli pernokellareita lähellä. Siinä sitten salaa sitten koettiin pois aina, niin, iso puolta ja pienet pois. Niin salaa täytyy katsella, niin kuin me allekirjoittaneet, että oli sellainen justi sellainen, että mikä salaa täytyy kurkkii sieltä. Siinä on Ahkella vanha ilmoitustaulu. Siinä on ilmoituksia ollut koko minun ikäni ja ennen minua niitä oli ja vielä minusta ja jälkeenkin. Kaukijärven talonpojat, niinhän tuusulalaisia kutsuttiin, olivat jo 1600-luvulla anoneet oman kappeliseurakunnan perustamista. Vasta kun jalosukuinen Niilo Laurin poika palasi 30-vuotisesta sodasta, aateloituna ratsumestari Stålhanena, asia alkoi kehittyä. Hän kirjoitti piispa Rotoviukselle, maaherralle, maavoudille, piirirovastille ja naapuriseurakuntien papeille ja perusteli Sipooseen kuulumisen mielettömyyttä. Niin varmoja olivat Kaukijärven miehet onnistumisestaan, että aloittivat kirkon rakentamisen ennen kuin edes lupa oli saatu tai seurakunnan rajoja määritelty. Mutta olihan ratsumestari Stålhanella sentään perustettavaa kirkkoa varten aarteitakin jo kerätty. Rataslukko, Stålhanen vaakunan tunnus, liittää kunnan perustajan nykytuusulan historiaan. No lähdetäänhän jo. Jokos hevonen on valjassa? No onhan se. No, Vartu vähän pistä kengät jalkaan. Mutta kai sä vaihdat housut, enhän mä voi lähteä sun följynkiis noissa housuissa. No eihän mulla oo toisia housuja. Ja. Mennään sitten. Thank you.
paljonko sulla on rahaa? No mitä, mulla on 10 markkaa. Paljonko sulla sitten? 50 markkaa. 50 markkaa? Mistä sä niin paljon oot saanut? No, mähän oon säästänyt kirstun pohjalle pitkät ajat ja sukan varteen, mut nyt mä päätin, että tuonpas tänne pankkiin. Tätä korkoa katumaan. Niin. Sinä odottasi varttu siellä korstoa ja... No, tulla sinä lähemmäs. No, mikä on sinun asia? Minä tulin jättää rahaa koron päälle. No, mikä sinun nimi on? Augustina Grönruus. Ja mitä sinä tekijä? Emäntä piika. Monne jos kriivat ruusia ja ravinna. No ne pestee. Ja pidä sinä hyvä vaari tämä kirja. Sinun nimi tulee aina säilymään Tuusulan historiassa. Hyvästi. Perjande. No kuka sinä olet ja mikä on sinun asia? Olen Henrik Nyman, Sporron renki. Mä toin rahaa korkoa vastaan. Kymmenen markkaa. En mä se pientä oli, mutta ei sitä rahaa minkään mennykään. Se oli se, kun ei ollut iltamia, ne oli joku sellaiset talossa tanssittiin taikka missä mökis. Ja huuliharppu soi. Ja siellä oli illanviettoja opistolla parikin viikossa. Ja sinne saatiin mennä aina kuuntelemaan ja oppimaan tietysti ja jotakin. Niin sitä varsin se tuli ja koko kylälle ja koko pitäjälle se oli iso asia. Uudenmaan tarkampujapataljoonassa oli 4 reservikomppaniaa. Näitä koulutettiin muun muassa Nummenkylän kasarmilla. Päivät kuluivat kovassa äkseerauksessa, iltaisin tanssittiin Nummenkylän tyttöjen kanssa. Kun komppania marssi, pölisi nummi ja pojat lauloivat: tulas tiipelis taapelis, tom pom pom, kyllä nättejä tyttöjä on, on, on. Venäläiset rakensivat Hyrylän kasarmit vuonna 1855. Kasarmien ympäristöön syntyi venäläistä asutusta. Oli kuumaverisiä ratsuja, Uralilta saakka tuotuja. Oli kauniita upseenirouja. Vuosisadan vaihteessa varuskunta sai oman ortodoksisen kirkon, jonka itse Bobrikov kävi vihkimässä. Ja syvärannassa upporikkaan teeruhtinas Ustinoffin loistavassa kesäkodissa lauloi itse Shaljapin. Pikkupojat Hyrylässä siivittivät marssiaskeleensa lukemalla Rastva Dri, Rastva Dri. Itsenäisen Suomen sotaväki asutti Hyrylän kasarmit. Tuli kenttätykistörykmentti ja sen kesäiset leirikokoomukset Perkijärvellä. Kasarmilta kaikui uusi laulu. Jos sinä tyttö riijata tahot, niin riijaa tykki poikaa. Sitten tuli Valkoisen kaartin Vöyrin pataljoona ja aliupseeri koulu. Tuli talvisota. Siis te lapset ja vanhukset, ja te äidit ja morsiamet, niin kauan teillä on suojattu lies, kun on pystyssä yksikin mies. Nykyään toimii Hyrylässä ilmatorjuntarykmentti. Thank you.
Harmaa pieni mökki ja haut kirkkomaalla Tuijien katveessa liittävät Aleksis Kiven Tuusulaan. Täällä runoilija vietti viimeiset elinpäivänsä ja sai viimeisen leposijansa. Kuoleman 100-vuotismuistoa vuotta 1972 kunta päättää viettää monin tapahtumin ja juhlallisuuksin. Ei surren, vaan haluten elävöittää kansalliskirjailijan sanomaa ja merkitystä nykypolvelle. Syntymäpitäjä, Tuusulan naapuripitäjä Nurmijärvi on mukana voimalla 7 miehen ja myös kunnan valtuutettu. No, eihän tämä ihan aihetta noudattele, mutta hyvä juttu kuitenkin. Se kelpaa. Kyllä tämä kelpaa. No kiva. Mulla on niitä kuvia enemmänkin, mä tuon niitä myöhemmin. Tuo myöhemmin. No, terve. Terve. No. Terve. Mukavasti meni. Ai meni mukavasti. Joo. No, missä sä kävit? Kävin Tuusulassa. Tuusulassa? Hmm. Ja hyvin meni. Joo. Thank you.